Jumalan rauha teille kaikille ja tervetuloa meidän tähän sunnuntai-aamun aamukokoukseen. Olette kaikki tervetulleita ja samalla saan kutsua meille puhujaksi tänään Metodistikirkon pastorin Maarit Laamasen. Olet tervetullut. Tapaammekin me eka kertaa kylläkin. Ja on ilo, että me saamme olla Jumalan sanan äärellä koolla. Ja tässä mä aloitan yksi parilla laululla. Alhaalla kulkee ristin tie, keskellä koettelemusten. Usein askele yöhön vie, myrskyihin ahdistusten. Joskus jalkakin horjahtaa, orjan tappurat haavoittaa. Kyselen nyhkyttää, missä on määrän pää. Keskellä kuuman aavikon, kirkkauden polku tää kulkee. Joskus käy yli vuorien, varjonsa yösen sulkee. Matkan vaivat kun rasittaa, pelko tuskakin ahdistaa. Nousevi kysymys, minne vie, onko tää taivaan tie? Liekkien ei voi yksikään kulkea kaidalla tiellä. Kantaa aina saa ristiään, pilkkaakin maista siellä. Alla tuskien kuitenkin, toivo sielussa kirkkahin. Taivasen päättyvi ristin tie, Jeesuksen luoksen vie. Tuskien teillä riemuhun, matkaaja pääsevi kerran. Risti vaihtuvi kruunuhun, loistossa taivaan Herran. Taakse jää silloin synnin maa, ristin kantajat levonsa. Yhtyä kiitoksen Jumalan kuorossa taivahan. Jeesus elää, siksi elää tahdon, niin Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa, tarkoituksen toi elämään hän rakastaa. Pois taivaastaan, maan päälle Jeesus saapui ja toi rakkautensa puolestamme. Hän silloin kuoli,
mut tyhjä hauta todistaa, hän elää nyt. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa. Tarkoituksen toi elämän, hän rakastaa. Oi pian saan perillä olla ja nähdä saan vapahtajan. On valtavaa, kun hänet kohtaan ja sanon kiitos kaikesta, mit tehnyt oot. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa. Tarkoituksen toi elämään, hän rakastaa. Täytyy tämä Raamattu ottaa esiin. Se on vähän muuttanut muotoansa, mutta pieni hetki. Mulla on täällä mielessäni tälle päivälle Matteuksen evankeliumista vuorisaarnasta osio. Autoittavat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autoita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Autoita kärsivälliset, he perivät maan. Autoita ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, heidät ravitaan. Autoita ne, jotka toisia armahtavat, heidät armahdetaan. Autoita puhdas sydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Autoita rauhan tekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Autoitavat ne, joita vanhurskauden vuoksi vainotaan, heidän on taivasten valtakunta. Autoita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä palkka, jonka te taivaassa saatte, on suuri. Aamen. Tämä oli tämmöinen vähän kevyempi käännös. Mutta minusta tuossa on ihania lupauksia meille Jumalan omille, kaikkiin elämän olosuhteisiin. Ja kyllä sen tälläkin hetkellä nyt jo, kun me tässä ajassa elämme, niin me joudumme Kristuksen nimen nähden määrätyllä tavalla vainotuiksi myös Suomessa. Että kun me tiedetään, että meillä on joku vakaumus, joka perustuu Raamattuun, niin kyllä meitä helposti katsotaan niin kuin halpaa makkaraa, että uskoko tuomia noihin vanhoihin juttuihin, että nythän on maailma kehittynyt ja ihminen viisastunut niin paljon. Mutta iloitsen siitä, että Jumalan lupaukset pitää tänäänkin paikkansa. Ja elämän arjen keskellä, kun on iloja, suruja, riemuja, kaikkea, on ihanaa luottaa Jumalan huolenpitoon ja rakkauteen. Minäkin saan iloita siitä, että Jumala on minut armossaan pelastanut jo 59 vuotta sitten. Riittääkö se minulle pelastukseksi? Ei. Tänä päivänä minun on tehtävä jälleen uusi liitto. Luota tänään, Jeesus, minä tahdon seurata sinua. Ja minä iloitsen siitä, että Jumalan hyvyydessä on antanut mulle kaikkea hyvää. On ollut kyllä toisaalta myös harmaitakin päiviä. Mutta niiden kautta Jumala on opettanut luottamaan häneen, pyytämään häneltä apua, neuvoa, turvaa ja lohdutusta. Tämä kaikki meille jokaiselle luvattu. Käydään rukoukseen. Kiitos taivaaisa tänään kaikesta hyvyydestäsi. Kiitos tästä rakkaasta synnyinmaasta. Herra, kiitos tästä kauniista kesästä. Herra, kiitos kaikista vuoden ajoista.
Kiitos siitä, että sinä annat aurinkosi paistaa niin hyville kuin pahoille. Samoin sinä annat sataa niin hyville kuin pahoille. Mutta Herra, sinä kuitenkin pidät meistä erittäin hyvää huolta. Kiitos siitä, että me saamme tänäänkin jokainen käydä Kristuksen sovituslähteelle. Herra, me saamme uskoa syntimme anteeksi Jeesuksen sovitustyön perusteella. Herra, auta, ettei meistä kukaan tänään lähtisi täältä ilman matkaeväitä. Siunaa, Herra, sisaren puheen tänä päivänä, Herra. Anna hänelle sanoja sinun sydämeltäsi, Herra. Niin, Herra, että me jokainen voisimme kokea sinun huolenpitoasiaa, Herra. Sitä, että sinä huomiot meidät kaikki, kun me täällä paikalla olemme. Herra, kiitos siitä, että myös sitten tulevina päivinä, kun ystävämme katsovat tätä tilaisuutta netin kautta, Herra, voisivat Herra siunauksen saada elämäänsä. Aamen. Kansan elämä alkaa, hänen kansan hälvenee yö. Ilman Herraa en voisi jaksaa, jos on myrsky ja lainet lyö. Jeesus, oi Jeesus, tuonut keskellemme armon jokaiselle, et hän kutsuaan pois heitä milloinkaan. Hänen luonaan sä näet rauhan maan. Hänen kanssaan elämä jatkuu, olen vapaa. Toit rakkauden. Jeesus, oi Jeesus, tuonut keskellemme armon jokaiselle, et hän kutsuaan pois heitä milloinkaan. Hänen luonaan sä näet rauhan maan. Armoonsa suureen o arvollinen, kun lahjansa suurimman näin. Vaan kuningas taivaan on armollinen, mä luoksensa tyhjänä jäin. Ei riitä, ei kelpaa, omat työni vain kerjäläinen on, mutta lahjaksi kaiken sain hyvyydessään, on armonsa mittaamaton. Mun takani, velkani, sairauteni, ne päällensä sälytettiin. Toi pikkejä virheeni kurjuuteni, kun tappuroin pääkruunattiin. Ei riitä, ei kelpaa,
sain hyvyydessään, on armonsa mittaamaton. On itsessäin arvoton kirkkauteen, en taivaassa laulaa mä vois, vaan rakkaus ääretön armahtaen mun syntini pyyhkivi pois. Ei riitä, ei kelpaa omat työni, vain kerjäläinen on, mutta lahjaksi kaiken sain hyvyydestään, on armonsa mittaamaton. Käyn yksinäin puutarhaan, kasteen ruusuillaan viel kimmeltääpi. Silloin hiljaisen kuulen kuiskehen, se Jeesuksen on ääni. Ja hän kulke vierelläin vakuuttain, että kuulun hänelle ain. Hetki ihmeinen kanssa Jeesuksen, ei vertaista löydy lain. On äänensä niin suloinen, että vaieta linnutkin voivat, mutta taivaiset riemun sävelet mun sielussani soivat. Ja hän kulkee vierelläin vakuuttain, että kuulun hänelle ain. Hetki ihmeinen kanssa Jeesuksen, ei vertaistaan löydy lain. Täällä kanssansa viipyään voin, vaikka yöhyt jo ylleni saapi, mutta rakkahan kuulen kutsunnan, hän lähtemään mua vaatii. Ja hän kulke vierelläin vakuuttain, että kuulun hänelle ain. Hetki ihmeinen kanssa Jeesuksen, ei vertaistaan löydy lain. No niin, ja sitten me saamme laulaa yhdessä. Ja tämän laulun aikana kannetaan sitten vapaaehtoinen uhrilahja Jumalan valtakunnan työhön. Evankeliumia ilmasta, mutta pumppuaminen maksaa. Näin ruokataan sanoa.
Numero 355 ja tämän laulun aikana uhri. Marjat, ole hyvä. Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Pikkusen näitä tekniikkalaitteita täytyy täällä pistää. Valot päälle niin sanotusti. Mä en tiedä, että tarviiko mun sen kummemmin itteeni esitellä. Te varmaan tiedätte tai ainakin pystytte päättelemään hyvin nopeasti, että kenenkäs tyttöjä sitä ollaan. Porin metodistiseurakunnan pastorina on ollut pari vuotta ja siitä on aika lyhyt matka tähän Harjavaltaan. Lähetäänpä sitten liikkeelle. Te varmaan olette samaa mieltä, että aika usein nykyään kuulee puhuttava siitä, että miten Jumala toimi silloin ennen. Ihmeitä tapahtui silloin joskus. Mutta ei ehkä enää. Ei ainakaan niin paljon tai niin suuria. Haikaillaan mennyttä oikein kaihoisasti ja silloin tapahtuneita asioita. Itse ainakin, kun olen syntynyt just silloin, kun täällä on ollut Suomessakin suuri herätys 70-80-luvun taitteessa, niin kuulen paljon sitä, että miten silloin joskus tapahtui ihmeitä ja Jumala vaikutti.
on elänyt siinä sen lapsuutensa siinä semmoisessa ajassa, kun seurakunnissa tapahtui paljon. Ja niitä edelleen haikaillaan. Sitä herätystä, kukapa sitä ei rukoilisi. Haikaillaan isoja kokouksia ja pyhähengen toimintaa. Ja kuitenkin me edelleen uskotaan vahvasti, että ihmeitä voi tapahtua vieläkin. Ja Jumala toimii edelleen. Jumala on sama tänäänkin. Miksi ei siis olisi samat ihmeet ja merkit? Miksi ajatellaan, että ne olisi jotenkin vähentynyt? Meistä moni huomaa Jumalan johdatuksen elämässään, mutta huomataanko me ne ihmeet, joita tapahtuu meidän elämässä? Me odotetaan ihmeiden olevan jotakin enemmän tai suurempaa kuin ne useimmiten on. Me odotetaan ilmestyksiä, me odotetaan enkelijoukkoja, jotka kertoo meille asioita. Me odotetaan pasunan soittoa ja fanfaareja, vähintäänkin maan järistyksiä. Ja kuitenkin ihmeet on yleensä hyvin huomaamattomia. Ihan tavallisia asioita. Jopa arkisia. Jos sä ajattelet vaikka Jeesuksen tekemiä ihmeitä, ne oli ihmisten ruokkimista. Parantamisia. Sekin on aika arkinen asia. Sairaus ja terveys kuuluu ihmisen elämään. Jeesus muutti jopa veden viiniksi. Tosi tavallisia asioita. Niitä ne oli tavallisia asioita ne oli silloinkin. Ja tavallisia asioita ne on tänäänkin. Usein ihme tapahtuu jopa meidän huomaamattamme. Ihan niin kuin silloin Jeesuksenkin aikana. Ja katsotaan sellaista tuttua tutumpaa kohtaa Raamatusta nyt. Ruokkimisihmet. Se oli ihme, joka vastasi arkiseen ja tavalliseen tarpeeseen, nälkään. Luetaan Johanneksen evankeliumista 6. luvusta jakeet 1-13. Tämän jälkeen Jeesus lähti Galilean järven, eli Tiberian järven toiselle puolen. Häntä seurasi suuri väkijoukko, sillä ihmiset olivat nähneet tunnusteot, joita hän teki parantamalla sairaita. Jeesus nousi vuoren rinteelle ja asettui opetuslapsineen sinne istumaan. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli lähellä. Jeesus kohotti katseensa ja näki, että suuri ihmisjoukko oli tulossa. Hän kysyi Filippukselta, mistä voisimme ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen? Tämän hän sanoi koetellakseen Filippusta, sillä hän tiesi kyllä, mitä tekisi. Filippus vastasi, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Silloin eräs opetuslapsi, Simon Pietarin veli Andreas, sanoi Jeesukselle, täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle? Jeesus sanoi, käskekää kaikkien asettua istumaan. Rinteellä kasvoi rehevä nurmi. Ja ihmiset istuutuivat maahan. Paikalla oli noin 5000 miestä. Jeesus otti leivät, kiitti Jumalaa ja jakoi leivät syömään asettuneille. Samoin hän jakoi kalat ja kaikki saivat niin paljon kuin halusivat. Kun kaikki olivat kylläisiä, Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kerätkää tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään menisi hukkaan. He tekivät niin. Ja 5 ohraleivästä kertyi vielä 12 korillista palasia, jotka olivat jääneet syömättä. Tämä kertomus sopii mun mielestä hyvin tämmöiseen kesäiseen päivään. Siellä puhuttiin rehevästä nurmesta. Jossain evankeliumin tekstissä siitä puhutaan vihreänä ruohona. Vihreästä vuorinrinteestä. Ja tähän on aika helppo upota tähän kertomukseen tälleen kesäisenä päivänä, kun meilläkin on lämpöä ja aurinko paistaa ja se ruoho on vihreätä. Paljon kivampi lukea tätä tekstiä näin kesällä kuin se, että jos meillä sataisi lunta ja olisi pimeätä ja märkää. Tämä sama kertomus tämä löytyy jokaisesta evankeliumista, mutta mä halusin puhua tästä Johanneksen antamasta näkökulmasta.
vaikka mä toki tulen viittaamaan myös muihin evankeliumin teksteihin samaisiin paikkoihin. Mua on puhutellut tämä ruokkimisihme erityisesti opetuslasten näkökulmasta katsottuna. Muissa evankeliumien versioissa tästä samasta kertomuksesta käy esille, että Jeesus opetuslapsinen halusi ikään kuin karata ihmisiltä järven toiselle puolelle ja olla rauhassa. Levähtää hetkiseen. Mutta ne ihmiset ei antaneet, vaan ne seurasi perässä. Eikä Jeesus ummistanut silmiään siltä konkreettiselta tarpeelta, mikä ihmisillä oli. Heillä oli nälkä ja he tarvitsi ruokaa. Riippuen evankeliumista, tämä ruoan tarpeen kartoitus tapahtui joko näin kohtapuoliin, kun Jeesus näki ihmisten tulevan tykönsä, tai sitten ehkäpä jopa todennäköisempää on, että Jeesus ensin opetti ihmisiä ja keskusteli heidän kanssaan. Ja sitten päivän kääntyessä iltaa kohti tuli tarve miettiä, mistä ihmiset saisi syötävää. Ja siinä kohtaa Jeesus kääntyy opetuslasten puoleen. Muissa evankeliumeissa kerrotaan, että opetuslapset kehotti Jeesusta käskee ihmisiä lähteen pois, koska heillä ei ole ruokaa tarjota ja ihmisten pitäisi mennä etsimään sitä ruokaa itselleen. Mutta Jeesus kehottaa opetuslapsia antamaan heille ruokaa. Opetuslapset ymmärsivät tilanteen mahdottomuuden. Filippus laskee mielessään välittömästi ihmisten määrän. 5000 ihmistä. Ei meillä riitä rahat näiden ruokkimiseen. Ei ne saa edes muruakaan. Ei meidän palkoilla ruokita tällaista porukkaa. Filippus joutui huomaamaan, että hän ei yksinkertaisesti osaa ratkaista tilannetta. Rahat ei riitä. Andreas ehkä vähän käsiään levitellen kertoi Jeesukselle pikkupojan leivistä ja kaloista, niistä kuuluisista pienen pojan eväistä, mutta epäili, ettei se mitenkään ole tarpeeksi, jotta kenenkään nälkä lähtisi. He toi esiin sen, mitä konkreettisesti ymmärsivät olevan, mutta tajusi samalla, että se ei riitä. Koko ajan Jeesus tiesi, mitä hän tekisi. Mutta hän halusi ohjata opetuslapsia kohti sitä ihmettä, jonka hän tulisi tekemään. Johannes sanoi, että Jeesus tahtoi koetella Filippusta. Koetella häntä mahdottomalta tuntuvassa tilanteessa. Miten Filippus ja muut opetuslapset ratkaisisivat sen? Koska he selkeästi ymmärsivät, ettei heillä ole mitään valmista vastausta ja ratkaisua. He näkevät tilanteen inhimillisesti mahdottomana, mitä se heille olikin. Usein ihme tapahtuu silloin, kun meillä ei ole itsellä mitään jäljellä. Meillä ei ole mitään annettavaa. Me ei tiedetä, miten me asia ratkaistaan. Me ei tiedetä, miten me selvitään tilanteesta. Me ollaan sen ratkaisun kanssa täysin tyhjiä. Meillä ei ole sitä. Meidän omat resurssit on loppu. No, Jeesus lähti ratkaisemaan tilannetta. Ja hän etenee opetuslasten kanssa kysymysten kautta. Hän haluaa tietää, mitä opetuslapset tekisivät. Jeesus tiesi, mitä tekisi. Ja niin kuin kerroin, muissa evankeliumeissa Jeesus jopa kehottaa heitä antamaan ruokaa ihmisille. Jeesus ei kuitenkaan vaadi tai odota, että opetuslapset itse kykenisivät niin kuin ratkaisemaan sen tilanteen ja ruokkimaan koko ihmisjoukon. Vaikka opetuslasten käytös ja asetelma antaa ehkä niin ymmärtää, että heiltä odotetaan vastauksia. Jeesus ehkä ennemminkin haluaa kartoittaa opetuslasten asennetta. Voin hyvin kuvitella, miten tuollaisessa tilanteessa, kun esitetään kysymys, johon multa odotetaan vastausta, mun pitäisi pystyä antamaan myös tilanteeseen ratkaisu. Mutta Jeesus ei vaadi sitä.
opetuslapsiltaan, vaan kun opetuslapset tekee oman osuutensa ja kertoo olemissa olevista resursseista, 5 leivästä, 2 kalasta, Jeesus teki oma osuutensa. Jeesus teki ihmeen. Jeesus tiesi koko ajan, mitä hän tulisi tekemään. Se Jeesuksen tekemä ihme ei se ollut mitenkään semmoinen erikoinen, vaan aivan tavanomaiseen tarpeeseen vastaaminen. Se, mikä tekee tästä teosta ihmeen ja korostaa sitä, on se, että tilanne oli inhimillisesti katsottuna mahdoton. Näiden esittämiensä kysymysten kautta Jeesus tahtoi koetella Filippusta, niin kuin siinä tekstissäkin kerrotaan. Hän ehkä halusi nähdä, miten opetuslapset reagoi tilanteeseen. Samalla Jeesus kysymyksillään osallisti opetuslapset ihmeeseen, jonka hän teki. Hän ikään kuin kysyi, että ootteko te mukana tässä jutussa, mitä nyt kohta tapahtuu? Meillä on 5 leipää, 2 kalaa ja kattokaapa nyt, seuratkaa tarkasti, mitä tulee tapahtumaan. Jumala usein toimii vähän samalla tavalla meidän elämässä kuin Jeesus toimi tässä tilanteessa. Jumala usein jättää tilanteisiin semmoisia aukkoja, joihin meidän kuuluu vastata meidän omalla toiminnalla. Näiden kautta hän johdattaa ja ottaa selvää, onko ihminen tosissaan. Ollaanko me valmiita siihen, mihin hänellä on mahdollisuudet. Ja sitten Jumala vie eteenpäin asiaa. Joskus vaatii rohkeutta tehdä niin kuin oikeaksi kokee. Koska omat mahdollisuudet onnistua huonot. Ja voi tuntua, ettei tämä mitään auta. Aivan kuten Filippus totesi, että rahaa ei ole tarpeeksi. Ja Andreas totesi leipien ja kalojen olevan riittämättömät. Mutta olla kuulijainen niissä tilanteissa on tärkeintä. Ei meiltäkään odoteta tai vaadita, että ratkaistaan yksin tilanne. Mutta ihme usein vaatii myös meiltä jotain, pientä osuutta. Se on uskonvaraa heittäytymistä. Sen antamista, mitä sulla on, vaikka tietäisit, että se ei yksistään riitä. Sitten tapahtuu se, mihin me ei itse pystytä. Jumala puuttuu peliin, ollen koko ajan tietoinen siitä, mitä hän aikoo tehdä. Ja tapahtuu ihme. Jumala tekee oman osuutensa ja useimmiten vastaa tarpeeseen ja pyyntöön moninkertaisesti ja odottamattomalla tavalla. Kun Jumala kehottaa meitä johonkin, menemään eteenpäin jonkun asian kanssa, kieltäytyy jostakin tai toimimaan eri tavalla kuin ennen, me usein kyseenalaistamme tämän Jumalan äänen, koska oma järki ja ymmärrys ei riitä käsittämään, mikä on tämän tarkoitus. Jumala ei yleensä toimi meidän järkemme ja käsityskyvyn mukaan. Tai sanotaanko, että useinkaan Jumala ei toimi sen mukaan, mitä me ymmärretään, vaan hän toimii oman ymmärryksensä mukaan. Ei varmaan Andreaskaan pystynyt heti ymmärtämään, mitä Jeesus tulisi tekemään noille leiville ja kaloille. Hänhän esitti kysymyksen Jeesukselle, että miten ne leivät ja kalat miten ne riittäisi. Meidän ei pidä vähätellä pieniltäkään tuntuvia asioita, koska useimmiten ne pienet asiat vie isomman äärelle. Ne vie meidät sinne ihmeen luo. Opetuslasten kuuliaisuus Jeesukselle näkyy siinä, että huolimatta siitä, vaikka opetuslapset näki ja ymmärsi sen ruoan rajallisuuden, ne 5 leipää ja 2 kalaa, he oli silti valmiita tottelee Jeesusta, joka pyysi heitä, että asettakaa nämä ihmiset istuun tänne nurmelle ruokailemaan. He toi ne eväät Jeesukselle ja pyysi ihmisiä istumaan ja odottaan, ikään kuin heille olisi tarjolla ruokaa, vaikka sitä ei sillä hetkellä ollut kaikille riittävästi,
eikä heillä ollut mitään käsitystä, mistä sitä ruokaa sitten oikeasti tulisi. Opetuslapset kuitenkin, he halusivat olla mukana siinä, mitä Jeesus tekisi. Tällä tavoin, tottelemalla Jeesuksen kehotusta, he myös itse osallistuivat tuohon ihmeeseen. He eivät jääneet jankkaamaan Jeesukselle, että eihän meillä ole mitään ruokaa. Käsken niiden nyt vaan lähteä pois, että ehtii saada syötävää. Vaan he tekivät sen, mitä heiltä pyydettiin. Miten usein tilanteen ollessa itselle mahdoton? Miten usein sitä tyyhkii koko asian mielestään? Luovuttaa ja antaa periksi, koska ne omat resurssit ei riitä. Monesti me jäädään kiinni asioihin, jotka voidaan ymmärtää, niihin realiteetteihin, jotka on näkyvillä ja konkreettisia. Me nähdään tilanne inhimillisin silmin, ja se voi estää meitä näkemästä ja saavuttamasta sen, mitä Jumala voi tehdä meidän kauttamme tai meidän vähillä resursseillamme. Usein juuri se meidän oma vähättelymme on suurin este, jotta mitään voisi tapahtua. Voi olla, että me jätetään meidän resurssit kokonaan käyttämättä ja tarjoamattakin, koska ne ei meidän mielestä ole tarpeeksi, eikä me nähdä sitä mahdollisuutta niissä. Jumala kuitenkin käytti hyvin vähiä resursseja tässäkin kohtaa suuren joukon hyväksi. Vielä yksi tapa, jolla Jeesus osallisti opetuslapset tuohon ruokkimisihmeeseen, on se, että he myös jakoi noita leipää ja kaloja tuolle suurelle ihmisjoukolle. Ja samalla he oli itse osallistamassa tuota suurta joukkoa siihen ihmeeseen, jonka Jeesus teki. Opetuslapset jakoi sen ruoan ihmisille ja he sai itsekin syödä. He sai tarjota toisille osallisuuden ja osuuden tuosta ihmeestä, leivistä ja kaloista. Opetuslapset sai olla mukana koko tämän ihmeen matkan ajan, olla mukana alusta saakka tuossa ihmeessä. Ensin heillä ei ollut riittävästi ruokaa, ja silti Jeesus kehotti heitä toimimaan, niin kuin ruokaa olisikin. Ja sitten he saivat olla jakamassa sitä ruokaa, josta riitti aivan kaikille ja jäi ylikin. He näki ja koki aivan konkreettisesti alusta saakka Jeesuksen tekemän ihmeen, osallistumalla siihen itsekin. Mua puhuttelee nämä ruoan tähteet, jotka jäi yli. Ne ei ollut mitään biojätettä tai eilisen päivän jämäruokaa, vaan opetuslasten eväät ainakin seuraavalle päivälle, jopa muutamaksi päiväksi. Mulla oli yhteen aikaa sellainen sanonta, kun mä olin aikanaan sittarissa töissä ja multa kysyttiin, että joku kyseli aina kaveri, että mitä sulla on eväänä. Mä sanoin, että samaa kuin eilen ja samaa kuin huomenna, että mulla on eilistä, jos se eilinen oli se mun eväs. Ja niin oli opetuslapsillakin. Sitä eilistä tai sitä Jeesuksen tekemää ihmeruokaa eväänä useampana päivänä. Mulle nämä tähteeksi jääneet ruuat kertoo siitä, että Jeesus piti huolen myös heistä, jotka oli mukana hänen ihmeessään. Heistä, jotka oli palvelemassa muita. Samalla tavalla mä ajattelen, että kun me jaetaan meidän omista kokemista ihmeistä tai omasta vähästämme, tai annetaan eteenpäin sitä hyvää, mitä meillä on, Jumala ei todellakaan unohda meitä. Hän pitää huolen siitä, että se, mitä me annetaan eteenpäin, me saadaan siitä itsekin oma osuutemme. Enkä tarkoita nyt pelkästään tällaisia ruokkimisihmeen tapaisia, vaan kaikkia niitä siunauksia, joita me saadaan Jumalalta. Jos me ollaan jakamassa Jumalan antamia siunauksia eteenpäin, me tullaan itsekin siunatuiksi. Ja nämä tähteet, ne kertoo myös siitä, että kun Jumala tekee ihmeen, teki sitten silloin Jeesuksen aikana tai tänä päivänä meidän elämässä,
kun Jumala tekee ihmeen ja jakaa siunauksiaan. Ne on runsaita. Jumala on tuhlaileva antaessaan. Jumalalla on varaa tuhlata. Loppujen lopuksi, kun lukee tuota ruokkimisihmettä, niin mä luulen, että opetuslapset, ne ei oikeasti tuossa hetkessä ymmärtäneet, missä ne on mukana. Niillä ei ollut käsitystä siitä, että mikä tämä on tämä homma. He näki kyllä, kuinka leivistä ja kaloista riitti kaikille ja kuinka ihmiset sai syödäkseen. Mutta ymmärsikö he sen, mitä Jeesus teki tuossa hetkessä? Se oli ihme. Osallistuen tuollaiseen arkipäiväiseltäkin tuntuvaan tilanteeseen. Ateriointi, ruoka. He oli mukana todistamassa ja osallistumassa ihmeeseen. Ja mä uskon, että meille jokaiselle tarjotaan mahdollisuutta olla osallistumassa Jumalan ihmeisiin ja olla jakamassa niistä muille, jos me vaan tartumme niihin mahdollisuuksiin ja tilaisuuksiin. Meidän ei tarvi enää puhua, että niin kuin silloin joskus Jumala teki ihmeitä, vaan me voidaan nähdä ne ihmeet myös meidän elämässä tänä päivänä. Mutta valitettavan usein, ainakin mä itse, mä jumitun siihen inhimillisesti mahdottomalta tuntuvaan tilanteeseen ja jätän asian siihen. En osaa tai pystykään näkemään Jumalan mahdollisuuksia tilanteessa. Tavallaan mä tein silloin Jumalasta paljon pienemmän. Ja mä tein Jumalasta inhimillisen, kun mä ajattelen, että mun vähät resurssit ei riitäkään. Tai että mun ongelmat on liian isoja. Jumalankaan niitä ratkaista. Mä itse haluaisin olla enemmän mukana Jumalan ihmeissä. Ja uskon, että moni teistäkin, vaikka ne olisikin hyvin tavanomaiselta tuntuvia. Mä itse haluaisin nähdä Jumalan ihmeitä omassa elämässäni enemmän ja enemmän. Osallistua niihin ja osallistaa myös muita niihin. Olla jakamassa siitä ihmeestä, mikä mulle annetaan, niin myös toisille eteenpäin. Mä toivon, että mä osaisin nähdä ne mun mahdottomuudet Jumalan mahdollisuuksina. Sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, Pyhä Jumala. Kiitos siitä, että me saadaan tulla sun kasvojen eteen tässä hetkessä. Herra, sä oot ihmeitä tekevä, elävä Jumala. Sulla on kaikki valta ja voima. Jumala, mä pyydän, että sä voisit tehdä ihmeitä yhä edelleen meidän jokaisen elämässä. Niin, että ne puhuisi ja vaikuttaisi meissä. Niin, että ne koskettaisi meitä ja meidän ympärillä olevia ihmisiä. Niin, että ne ihmeet tulisi näkyviksi. Herra, anna meidän nähdä yhä enemmän sun ihmeitä meidän elämässä. Anna meidän kokea yhä enemmän sun suuruutta meidän elämässä. Niiden ihmeiden kautta. Anna meidän nähdä ne arkisetkin tilanteet ihmeinä. Ne tilanteet, missä sä puutut peliin silloin, kun meille tilanne näyttäytyy mahdottomalta ja sä tuut ja ratkaiset. Anna meidän ymmärtää, että kyse on sun toiminnasta meidän elämässä, sun vaikutuksesta meidän elämässä. Täytä meitä, Herra, pyhällä hengellä, että me osattaisiin kulkea syvemmällä sun johdatuksessa, osattaisi tuntea sut yhä syvemmin. Herra, siunaa meitä, oon meidän kanssa, pidä meistä kiinni silloin, kun me ei ehkä osata pitää susta kiinni. Pidä sää meistä kiinni. Jeesus, sun nimessäsi. Amen.
Kiitos Maarit näistä sanoista ja oli hieno kuunnella sitä, kun puhuit eväistä. Olen iloinen siitä, että me jokainen saamme kokea elämässämme sitä, että vaikka meillä olisi kuinka pienet eväät elämässä, kun me annamme ne Jumalan käyttöön, niin Jumala voi tehdä niistä monelle ruokaa. Jumala siunatko teitä jokaista ja tässä vielä laulan pari laulua. Loistava on taivan palatseista, kun mä saavutan määräni pään. Siellä nauttia saan rauhan vapautta, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taivaan saa jäädä tän matkan. Ja mun toivoni täytyvä on, jolloin vapahtajan siellä kohdata saan, kun mä saavutan matkani pään. Kaikki taistelut jää, ilo mun yllättää, kun mä saavutan matkani pään. Silloin unhoittaa saan varjot kiusojen maan, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taival saa jäädä tän matkani maan, ja mun toivoni täyttyvä on. Jolloin vapahtajan siellä kohdata saan, kun mä saavutan määräni maan. Auki portit on nuo, voiton kruunun hän suo, kun mä saavutan määräni pään. Jeesus ystäväni, käy mun vierelleni, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taival saa jäädä tän matkani maan, ja mun toivoni täyttyvä on. Jolloin vapahtajan siellä kohdata saan, kun mä saavutan määräni pään. Mä tahdon kerran nähdä taivaan ihanuudessaan, sen aartehet ja loiston iäisen. Ja kun mä Herran armosta perille kerran saan, mä ensin tahdon nähdä Jeesuksen. Saan nähdä siellä rakkaan Jeesuksen. Mi auttoi mua tiellä taistojen. Seurassaan olla saan, mä siellä ainiaan. Saan nähdä aina kasvot Jeesuksen.
Mä kaipaan nähdä taivaan kultaportin ihanan ja joukon suuren valkopukuisen. Elämän puun ja lasin meren tyynen hohtavan, vaan ensin tahdon nähdä Jeesuksen. Saan nähdä siellä rakkaan Jeesuksen, niin auttoi mua tiellä taistojen. Seurassaan olla saan, mä siellä ainiaan, saan nähdä aina kasvot Jeesuksen. Niin monet ystäväni täältä ovat muuttaneet, jo Herran luokse maahan kirkkauden. Saan nähdä kaikki pyhät, jotka ovat voittaneet, vaan ensin tahdon nähdä Jeesuksen. Saan nähdä siellä rakkaan Jeesuksen, mi auttoi mua tiellä taistojen. Seurassaan olla saan, mä siellä ainiaan, saan nähdä aina kasvot Jeesuksen. Siunasta teille kaikille.